Nyt synä voi laittaa hiljempaa. Valmiina! Ja näin lähtee Mattila liikkeelle. Ja hyvällä vauhdilla, tosi hyvällä vauhdilla lähtee. Mies on melkein juoksee. Ja näin. Hieno suoritus. Valmiina! Ja siitä lähtee Jarkko Mattila liikkeelle. Ja hyvän näköistä kulkua. Hyvän näköistä kulkua on. Me taidettiin ottaa hiukan liian kevyen painot, kun näyttää menevän juoksukilpailusta. Pantomiimiä tai jotain suolapatsista. Koko ajan menee. Moro tulee viihdyttämään teitä vielä tämän pisteensarjan jälkeen. Jääkää toki katsomaan. Luvassa ihan hyvää musiikkia. Ihan hyvä. Ja näin, Mattila lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19. Matti. Mennä vaan! Vielä jaksaa, vielä jaksaa! Ja vielä tulee, vielä tulee! Yes. Näin! Sami-Petteri Enhult! Yhden. 10. Yksi. 2. 13. 14. 14 toistoa. Arto Niemi-Nikkola. Ja sitten lähteekö? Päälle! Käsiä yhteen! Kannustetaan! Liikkuuko? Aina! Kyllä se melkein pyörähtää jo! Liikkuu! Joo, nyt lähtee! Hyvä! Nyt lähtee! Ja nyt tasoitustassuttelu! Ja liikkuu sittenkin! Paina! Niin! Paina! Ei hapata!
Arto! Mene! Löytäkö hiukan kauemmas tästä vielä? Painaa vaan! Tulee! Mennään vauhtia! Sitkeästi vaan! Mene! Vielä! Hyvä! Mene! Vedä! Vielä! Painaa vaan! Tseppi! Hyvä! Ja näin jo! Hyvin kulkee! Vielä vähän! Pari metriä! Tulla vaan! Vielä jaksaa! Vielä jaksaa vähän! Vielä! Petteri! Ja se on siinä! Sami Petteri! Tottakin katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. No niin! Ja Niemi-Nikkola valmiina. Sieltä se lähtee. Paina! Sieltä lähtee. Mene! Kevyttä! Juokse! No niin, ja vielä viimeiset metrit. Vielä puskee. Antaa mennä vaan. Ja siinä Arto Niemi-Nikkola. Ja pieni välihuomautus, eli paitoja on vielä. Tulkaa ihmeessä ja ostakaa oma. Varmoina voimasta ja niin helvetin ylpeät ilmeet kasvoilla me kaduttiin. Synnytä uudestaan, ei muuta kuin laulu.
Kiitoksia. Myös vanhemmat ihmiset saavat meiltä levyjä. Ei ole ikärajaa, niin. Mutta ne aikuisille ne maksaa. No niin, kiitoksia Like Tomorrow. Annetaan vielä iso käsi. Ja sitten päästään siihen asiaan, jota kaikki varmaan jo odottaa, että kuinka tässä on nyt sitten käynyt? Pisteet. 12 pistettä Jussi Mild. 21 pistettä Juha Vuorsola. 26 pistettä Reijo Elonen. Ja sitten meillä on mielenkiintoinen tilanne, meillä on jaettu 5. sija. Matti Mattila ja Aleksi Nummi, molemmat 39 pistettä. Ja 4. meillä on tullut Jarkko Mattila. Tulkaa kaikki kilpailijat vielä tänne eteen. No niin, annetaan vielä iso käsi meidän gladiaattoreille, hei! Ja joko te haluatte kuulla kärkikolmikon? 3. 43 pisteellä Jukka Pirhonen. Ja toiseksi 62 pisteellä Sami-Petteri Eroth. Eli voittajaksi kruunataan 2013 Meriporin vahvin mies Arto Niemi-Nikkola. Hujan poika veti voiton. Joo, niin oli joo. Kyllä se oli sen oloinen. Ja näin on tämä kilpailu saatu päätökseen. Jos kaikki hyvin käy, jatketaan ensi vuonna samaan aikaan. Toivottavasti kaikki tulette taas paikalle. Kiitoksia kaikille paikalla olijoille. Hienoa, että ette ollut näin paljon täällä. Kiitos.